Hyvää päivää ja tervetuloa tämän mahtavaan videoon! Siis tänään mä esittelen teille mun seikassitit. Eli mä keräilen seikassitit, joten mä niinku kerron mitä mulla on. Ja tälleenkin tää on kiinnostaa kiinnostavaa jotain, mutta joo. Tosiaan siis meikä keräillään niinku kenttä ja Täältä löytyy mun kokoelma, kaksi mahtavaa salkkua. Joten tsekataan mitä täältä löytyy. Tai tää siis mun eka salkku. Äh, tää on ehkä mun niinku pääasiallinen salkku, että täällä on niinku parempi tavara. Et ihan täältä ylhäältä. Charisma, tässä on niinku mun ulkomaalaisia. Pekka Freddy, Samuli Edelman. Kaksi Mattia Teppo. Tästä itse asiassa puuttuu kuoret, mutta täällä on bängereitä, kuten mä joka päivä töitä teen. Cat Stevens, ihan kova. Äh, Tapani kanssa, Tapanin kanssa. on yksi mun lempisiä kasteista. Niitä on tosi helppo löytää, niitä löytää aika usein. se on ihan kova musa. Eli mulla on Tapanin kanssa on sua rakkaus odottaa. Tapanin kanssa, mikä tää on? Amado Mio. Tapani kanssa joulun rakkaat laulut ja Tapani kanssa 12 hita, eli neljä Tapani kansan sekasta. Se on tosi Sitten mulla on Billy Joel, Street Life Serenade, Bee Geesin kasentti, kaksi eräs Vindan Firea, missä on kovin ehkä paras, mikä mä täältä sanoisin, on, on toi, mikä se nyt onkaan, Boogie Wonderland niistä ehkä silleen se muutos on sanottava Beatles biisiä, ja no, biisit on tosi kovia, mutta tässä ei oikeastaan mitään hyvää. Sitten tulee Beatlesin kasetti, uh, se on itse joku Volhamma, mun toinen, toinen, tuolla. Mutta kuitenkin joo, Pink Floyd, uh, tää on siis todella kova musiikkia tää. Siis Pink Floyd, täällä on ka kaikki, Pink Floydin mun mielestä hyvät biisit. Sanoisin siellä, että se on tosi edes kymmenen se, mä en itse koskaan aikaisemmin kuullut tästä. Ennen se, joka sitten mä joskus löysin sen jostain, mä kuuntelin puhelimeltä, se hyvältä. Se kuulosti hyvältä, mä ostin sen, se on oikeasti tosi kova. Michael Jackson Bad, tän, mä, tämän itse mulle on lahjoittu joku tyyppi. Ee, siinä on oikeasti sisällä ja muitakin, mutta tää on tosi kova siis. Mä oon niinku, siis todella, mä oon oikeasti ollut ainakin The kind of Michael Jackson tosi kova. Toinen Beatles kasetti, Marcells, on semmoista doop, doo musaa, se on tosi outo ehkä, kannattaa kun Grease. Uh, se, on ihan jees, kai mä, mä, ostin sen. Eli osan mä oon näistä ostanut, suurin osa sanoi ilmoitteeksi ennen. Sitten mä oon vähän klassista, eli Best of Vivaldi, Best of uh, Mendelssohn ja Chopin, sitten J.S. Bach, uh, Tchaikovsky, Mulla pitäisi olla jossain Schubertia, mä en tiedä missä. Hector, Max, Tony Braxton, bla bla Bonnie Tina Turner, Tracy Chapman, Diana Ross. Niinku, näitä mä en kuuntele oikeastaan, mutta on ihan yes musiikkia. Eli Diana Ross, mikä se on? Saddle of the, Luxe", the uh, King, Paul Anka, se on itse asiassa ihan kova. Toinen Paul Anka, sekin on ihan kova. Sitten J. Karjalainen, jees. Ja sitten ehkä varmaan mun lempari, eli kolme Bonnie M. kasettia. Näitä mä kuuntelen niinku porella paljon. Et se on oikeasti tosi yes. Ja kaksi vesamattiloiria vielä siinä. Sitten tätä löytyy vaikka mitään näitä, mutta ehkä niin paljon vielä mutta täällä nyt on vaikka mitään. Mä en kuuntele näitä. Okei, tää, tää on kai ihan fine. Mutta niin kun mä en kuuntele mitä tuolla, mä en näyttää niitä. Sitten päästäänkin meidän toisen salkku, joka on ehkä itse vähän komeempi. Tää on tosiaan on löytynyt roskalavalta tää salkku. Ja itse asiassa suurin osa näistä kanssa, mitä täällä sisällä on. Ja niin kuin saattaa heti huomata, niin täällä ei ole niin hyvää tavaraa. Et ihan ekana, niinku... Okei, okay. Täällä on niinku, kaikki just jotain Ritari äsän, kesähitit, tähtien joulukasetti, kovat kotimaiset, ulkomaiset, niinkun mä en edes näitä läpi. Tässä näkyy suunnilleen, mitä siellä on. Siellä on ehkä jotain hyvää välissä. Mä en tiedä, mä en välitä. Täällä pitäisi olla Schubertia, vähän jotain ulkomaalaista, jotain Jonnaa. Mä en tiedä, ei mitään hyvää. mikä tää on? Tää New Kids on the Block. Ja täällä itse löytyy kans. Mä oon vähän täyttänyt tänne äh, tällaisiin niin kuin itse äänitettyä kasettaa tänne väleihin. En tiedä, kuka ne huomaa mitään, mutta siis vaan niinku täyttämään näitä. Itse siellä, siellä on se Schubert, Schubert, paras, bestest lempikasetti.